Terve! Mä oon Ilkka Varmavuo ja oikein hyvää Hollola-päivän iltajuhlaa teille kaikille. Valitettavasti mä en itse pääse paikalle tänään tähän juhlaan. Olen edustamassa Hollolaa ja Messilää Tallinnassa. Meillä on perinteinen golfklubien ystävyyskilpailu jo varmaan 25. kertaa siellä ja olen tekemässä Hollolaa siellä jälleen kerran tunnetuksi maailmalla. Hollola Holosuu historia on sellainen, että kovat markkinamiehet, kauppamiehet meni pitkin Suomea ja ratsupiiskat viuhuivat silloin ja hollolaiset tunnettiin paitsi supliikkimiehinä myös siitä, että ratsupiiskan viuharukset kuuluvat Suomen suvessa. No kun mä liikun pitkin Suomi-neitoa, niin enää en ratsupiiskalla sivaltele sen sijaan sanansäilällä, enkä ole pitänyt kynttilää vakaalla, kun on kertonut mistä mä tuun silloin kun mä Suomessa liikun. Ja jääkiekkohan mut varmaan tähän pisteeseen on tälle torille tänä iltana tuonut. Ja jos viime kautta vaikka kuvaillaan hevostermeen, kun tähän aina vähän tämmöiset hevostermit ovat kuuluneet, niin voitaisiin sanoa, että Pelikansi ei lähtenyt ehkä viime kauteen mitenkään niin kuin hillotolpalle suurimpana mestaruussuosikkina eikä edes mustana hevosena. Lähdettiin pikemminkin niin kuin johtajan takaa ehkä viidennestä parista nakelista ihan sieltä pussista. Päästiin kuitenkin kauden mittaan hyville iskupaikoille ja loppusuoralla noustiin siihen johtavan rinnalle kuoleman paikalle, mutta turvan verran hävittiin sitten se loppukiritaistelu. Tänä vuonna odotukset sen suhteen on paljon suuremmat. No se jääkiekosta tällä kertaa. No Hollolasta sen verran, että Hollolahan on ihan mahtava paikka olla ja elää. Mitä voisi Hollolasta sanoa, kun avaat ulko-oven, niin olet saman tien luonnossa ja harrastusmahdollisuudet ovat vertaansa vailla. Itse kun mä lähden kotota, niin mä oon melkein saman tien Okerosten pellolla ja kävelen sitä Ratsuutilan ohi ja perinteisellä lenkillä niin kuin myös ohitan Okeroisten mylly. Mä aina sanonkin kaikille, että mä asun maalla melkein kaupungissa. Hollola on ihmisen mittainen paikka. Täällä on ihan älyttömän hyvä elää ja olla, asua, kasvattaa lapsia. Hollolassa on riittävästi kaikkea, mutta ei mitään yhtään liikaa. Tämä on mun mielestä ihan maailman paras paikka asua. Siitä kiitos Hollolan kunnan isille ja virkamiehille ja kaikille asukkaille. Te teette tästä tämän paikan. No sitten tästä Holosuusta, niin minkälainen on Holosuu? No Holosuuhan on kova puhuja ja kova markkinamies ja kuulemma myös lupsakka vähän sitten ei välttämättä kehumaan kaikkia muita, että arvostelussaankin on sitten sellainen tietyllä teräväkielinen kaveri. No miten Holosuuksi tullaan? Mulla on hauska esimerkki itse omasta lapsuudesta. 3-vuotiaana musta on jo semmoinen valokuva, että mä olin kyykyssä, slaavikyykyssä, perinteisessä syväkyykyssä, kaverin vieressä, joka vaihtoi puhjennutta autorengasta mummolan pihalla omakotitalon edessä. Mä kyselin uteliaana siltä kaverilta koko ajan, mitä hän teki, ja hän kertoi mulle jossain vaiheessa sitä renkaanvaihto-operaatioa. Äiti tuli siihen viereen ja kysyi, että ei katsoa, poika häiritse teitä. Eli uteliaisuus on aina se, mikä vie pitkälle. Ja se tuli mulle mieleen tämä juttu siitä, että toissapäivänä Messilä golfilla 3-vuotiaat pikkupojat tulivat siihen semmoiseen kädäripisteeseen, ja toinen kavereista kysyi multa, että kuka sun nimi on? Mä vastasin, että mä oon Ilkka, ja sitten hän esitteli itsensä. Ja sitten hän kysyi multa, että minkä vanha sä oot? Mä sanoin, että kohta 60. Hän sanoi, että mä oon 3. Meidän ero on 3. Mun isoveli on 15 ja se on sua vanhempi. Ja silloin mulle tuli mieleen, että sellainen ehtymätön luonnonvara pikkupojilla ja tytöillä on se uteliaisuus. Säilyttäkää se aina. Eli jos haluatte tulla hyväksi Holosuuksi, olkaa uteliaita. Kuunnelkaa, katselkaa, tarkkaakaa ympäristöä, Hollolaa, maakuntaa, Suomea, maailmaa. Lukekaa. Keskustelkaa niistä jutuista kavereiden kanssa, nimittäin mikä ei ole ihanampaa kuin ihmisten välinen vuorovaikutus. Se tekee tästä kaikesta tämän jutun. Holosuun tärkein muistisääntö on kuitenkin se, vaikka olisi Ylikylän Holosuu, niin tässä se tulee. Puhuminen on hopeaa, kuunteleminen on kultaa ja kirsikkana kakun päällä on se, että on aidosti läsnä. Oikein mukavaa Hollola-päivän juhlailtaa teille kaikille, erinomaisen hyvää loppukesää ja ei muuta kuin kiitos paljon.